Ujapää syöttää peliä avaavaa syöttöä sitten eteenpäin Voutilaisen kautta, mutta sitten Vele palauttaa sen puolustukseen ja näin VPS lähtee rakentamaan peliä alakerran kautta. Kyllä tuossa KPV:n kokoonpanossa on myös mielenkiintoista nähdä, just niin kuin puhuit tuossa aikaisemmin, ihan Jermanin jo. Voutilaisen kautta, mutta sitten Vele palauttaa sen puolustukseen ja näin VPS lähtee rakentamaan peliä alakerran kautta. Kyllä tuossa KPV:n kokoonpanossa on myös mielenkiintoista nähdä, just niin kuin puhuit tuossa aikaisemmin, ihan Jermanin ei ole pelannut vähän aikaa ja saa nyt vastuuta avauksesta, että miten hän pärjää, toki siinä on muitakin pelaajia. Alakerran kautta. Kyllä tuossa KPV:n kokoonpanossa on myös mielenkiintoista nähdä, just niin kuin puhuit tuossa aikaisemmin, ihan Jermanin ei ole pelannut vähän aikaa ja saa nyt vastuuta avauksesta, että miten hän pärjää, toki siinä on muitakin pelaajia, jotka ei ole niin kauheasti pelannut, Pikkarainen topparina kuitenkin maajoukkueen. 21. maajoukkueen mies, että mielenkiintoista nähdä. Mori Seilä! Ja sitten myös hienoa nähdä Rauhalaa pitkästä aikaa. Avauksen Rauhalaa pelasi alukauden hyvin. Ja toinen oma kasvatti maalissa, Myllymäki. Kyllä, kyllä. Myllymäki pelaa pitkästä aikaa taas kokoonpano. Ja näin, siinä ei pallo meinaa tulla millään mukana. Tuolla periaatteessa seurattava asia on, kun kävi. Myllymäki pelaa pitkästä aikaa taas kokoonpano. Ja näin, siinä ei pallo meinaa tulla millään mukana. Tuolla periaatteessa seurattava asia on, kun kävin vähän kentän kuntoa katsomassa, niin tuolla vaihtoalueiden edessä, tuolla sivurajan tuntumassa on semmoinen aikamoinen vetinen kuoppa, sitä ei ehkä. Vaihtoalueiden edessä tuolla sivurajan tuntumassa on semmoinen aikamoinen vetinen kuoppa, sitä ei ehkä näy tänne tässä kuvassa, mutta siellä on sellainen märkä kohta. Siinä voi tulla mielenkiintoisia tilanteita tälle päivälle. Nyt on VPS:ltä hyvännäköinen hyökkäys. Aukeamassa Voutilainen löytää laidalta Silahinen. Silaa. No. Varmasti vesisateessa joo, mutta täällä on aika kylmäkin tällä hetkellä. Totta. Joo, ja kyllä se varmaan KPV:llä on mielessä, että torstaina on kuitenkin seuraava peli, vielä tärkeämpi peli, karsintapeli Tepsiä vastaan, niin en usko, että ihan viimeiseen asti nämä ykköskorin miehet on kentällä. Kyllä KPV pelissä alkukaudesta puuttu Jarteen tasoiset hyökkäyspäin pelaajat aivan täysin, että kyllä se, jos ei nyt kokonaan, niin ainakin puoliksi on tähän mennessä pelastanut KPV:n pelaamista, että on ollut kyllä iso tekijä siihen, että KPV ja VPS on näin päin tästä taulukossa tällä hetkellä. Näin väittäisin minäkin, se saattaa olla monesti pienestä kiinni. Kyllä tällä hetkellä. Näin väittäisin minäkin, se saattaa olla monesti pienestä kiinni. Kyllä. Lähde. Hätkinen. Häkkinen on kyllä mielenkiintoinen pelaaja Kanadassa. Kanadassa futisoppinsa saanut pelaaja, joka osaa suomea ihan hyvin. Minäkin häntä haastattelin tuossa. Lähde. Häkkinen. Häkkinen on kyllä mielenkiintoinen pelaaja Kanadassa. Kanadassa futisoppinsa saanut pelaaja, joka osaa suomea ihan hyvin. Minäkin häntä haastattelin tuossa. Alkukaudesta siellä Kapin matsissa ja on kyllä erittäin mielenkiintoinen pelaaja. Nyt tulee sitten hyvän näkö. Ehkä ei selkeyttä ollut, kumpi maalivahdilta sen ykkösroolin ottaa, mutta Myllymäelläkin loukkaantumisia on ollut. Ja tämä on tietyllä tavalla myös hieno palkinto Myllymäelle päästä kotiolijoissa edessä vielä pelaamaan tämä kauden viimeinen matsi. Puhutaan siis Veikkausliigakauden viimeinen matsi. Nuo karsinathan ovat sitten ihan oma lukuus. Sinunkin pitkäaikainen tuolle päästä kotiolijoissa edessä vielä pelaamaan tämä kauden viimeinen matsi. Puhutaan siis Veikkausliigakauden viimeinen matsi. Nuo karsinathan ovat sitten ihan oma lukuus. Sinunkin pitkäaikainen tuttava on Joonas Myllymäki. Hänhän meni naimisenkin tuossa. Joo, kyllä oltiin kämppiksiä vielä viime kaudella reissulla, että hyvinkin tuttu kaveri. Tuttava on Joonas Myllymäki. Hänhän meni naimisenkin tuossa. Joo, kyllä oltiin kämppiksiä vielä viime kaudella reissulla, että hyvinkin tuttu kaveri. Kyllä, lähde. Talalle Vellelle, loistava pelaaja. Loistava pelaaja on Evelle ollut, kun häntä vihreänään puolustusväliin. Engström ja palauttaa rauhassa maalivahti Voskonianille. Voskonianhan tuli vähän myöhemmin Morrisin kanssa tähän joukkueeseen. Tai tuossa siis kesän siirtoikkunassa nämä veijarit tulivat jo maalivahti Voskonianille. Voskonianhan tuli vähän myöhemmin Morrisin kanssa tähän joukkueeseen. Tai tuossa siis kesän siirtoikkunassa nämä veijarit tulivat joukkueeseen. Ja ihan hyviä
vahvistuksella. Taitaa olla vasta kolmas ottelu, vai olenkohan nyt, en muista itse tässä sitten enää juuri äsken mainittu, niin jamaikalainen lainapelaaja, eli Ricardo Morris. Mutta joo, kyllä tietenkin ketä kuntokin sen sanoo, että ei tämä ehkä vielä ole. Niin hienoukset ovat puuttuneet suoraan viivasta peliä ja paljon laukauksia. Fyysistä peliä, siinä revitään laukauksia. Fyysistä peliä, siinä revitään roihasten paidasta aika selkeästi. Ja nyt se, oliko tuo juuri se vesiputti, mistä mainitsin, kyllä pysähtyy syötet aika, kyllä, juuri tuossa. Se on aika hurja tuo lammikko tuolla ja siitä ei oikein syötet tule läpi, että ehkä nyt sitten tämä voi olla vähän huonokilaisia KPV:lle, kun piste lähtee rakentamaan. Laidalta sisään Evele, keskelle Morissa ja antaa seinää. Sen lukee hyvin Pikkarainen ja purku sitten maasalaisten puolustusalueella Häkkinen ja Engström. Häkkinen. Täytyy sanoa, että hyvän näköistä on VPS:n peli ollut näin alkuun. Mukavaa pallon siirtelyä suoraviivasta hyökkäystä. Joo, kyllä VPS on ollut selkeästi parempi tässä. Kyllä on tuo pallo, mutta siihen ei jatkajaa tule. Oli muuten loistava pallo siihen ihan mylmänä maalin eteen, mutta siinä ei vasalaiset päässyt jatkamaan sitä sisään. Ja oikeastaan nyt sitten pienenä sekasoron jälkeen kotijoukkue pääsee vain hädissään purkamaan tuon paineen ulos omasta boksista, mutta erittäin hyvä vapari VPS. Oli. KPV selvisi siitä. Kuitenkin. Roiha jatkaa kohti Hajermania. Harman häviää tämän pallon. On nyt sitten vuorostaan KPV-laisilla on asiaa sinne tuomariston suuntaan, mutta tällä hetkellä ihan tasapuolisesti tässä on menty mielestäni ihan. Jatkaa kohti Hajermania. Harman häviää tämän pallon. On nyt sitten vuorostaan KPV-laisilla on asiaa sinne tuomariston suuntaan, mutta tällä hetkellä ihan tasapuolisesti tässä on menty mielestäni ihan. Ainakaan tuomarit hirveitä virheitä ole. Tässä ottelussa vielä ainakaan päässeet tekemään. Heidänhän syytähän aina tappio on. Ja sitten vuorostaan KPV-laisilla on asiaa sinne tuomariston suuntaan, mutta tällä hetkellä ihan tasapuolisesti tässä on menty mielestäni ihan. Ainakaan tuomarit hirveitä virheitä ole. Tässä ottelussa vielä ainakaan päässeet tekemään. Heidänhän syytähän aina tappio on ja näin se menee. Kyllä. Sillä mitään voi. Sillä tällä hetkellä ihan tasapuolisesti tässä on menty mielestäni ihan. Ainakaan tuomarit hirveitä virheitä ole. Tässä ottelussa vielä ainakaan päässeet tekemään. Heidänhän syytähän aina tappio on ja näin se menee. Kyllä. Sillä mitään voi. Sillä. Ja sitten Morris. Kyllä. Sillä mitään voi. Sillä. Ja sitten Morris. Häkkinen. Häkkinen antaa keskustaa näin kujan päältään pitkä. Se oli hyvän näköinen. Tuo kun olisi mennyt perille. Loistavaa. Joo, kyllä. Hyvä yritys. Heti mies yksin läpi siitä, että näitä pitäisi pystyä tekemään enemmän KPV:n kannalta. Hajerman. Hajermanlainen puolelle. Memolla. No, se oli sellainen yritys. Ja Häkkinen. Häkkinen vainaa palloa omille. Sieltä lähtee sitten lähde. Ei anteeksi, ei olekaan sanoa Voutilainen. Se on muuten äsken. Sanotaanko suurimmassa jopa hyökkäjän roolissa Tampereen Unitedissa. Joo, kyllä se siinä vaiheessa oli jo hyökkäjä, täysin hyökkäjän rooli. Mutta kyllä se muutaman pelin sielläkin topparina pelasti. Joo. Ettei nyt täysin sen. Ei nyt täysin. Laittakaa meille muuten näin, mutta kyllä se muutaman pelin sielläkin topparina pelasti. Joo. Ettei nyt täysin sen. Ei nyt täysin. Laittakaa meille muuten näin Twitterin hashtagillä KPVVPS. Voitte laittaa meille viestejä tulemaan se, missä haluatte myyntiltä kysyä tai kertoa vähän tuntemuksia tästä kaudesta, niin otetaan niitä sitten hyvään aikaan. Tauko pelaamisesta maaotteluiden takia, että on tärkeää saada jalas liikkeelle jo nyt. Mutta se on myös ihan uskomattoman upea on se myös VPS:n faniporukka, joka tänne tullut. Tuo on aika täynnä tuo VPS:n kannattajapäätyjä. Kyllä täytyy sanoa, että sytyn niin kovaa, että seistään omien rinnalla loppuunsa. Loppuun asti, joo. Vaan myöhemmin sen näet ruudun palvelusta tai sitten ihan tästä siirtymällä jäähallin puoleen. Harvoin ja jääkiekkojoukkueet, jalkapallojoukkueet näin näkyvää yhteisöä tekevät, miten tänään on tehty. Mutta tähän täytyy mainita hatun nosto valmentaja Maukka Pajuluomalle, joka silloin
toi Sport-laumansa katsomaan VPS:n ottelua Maarianhaminaan vastaan. Siinä ottelussa tuli muuten kauden ensimmäinen voitto Vepsulle. Tämmönen. Siinä mitä sä naurat? Tinki on tehnyt viimeksi maali vuonna 2006 ja heti perään 2016. Niin just. Engström. Morris. Muuten aika seisova vaihe. Tämä on... Että sitten olisi ollut paitsi, jos sillä on. Joo, se, jätti sitten näin juoksun kesken niin näin. Pallo vihreille. Nyt lähtee Helmtieltä. Aivan loistavaa syötö Roihalle, mutta hienosti puolustaa. Häkkinen vieläkin tulee Roiha. Ja sitten taitaa tulla kyllä Roiha ottaa siitä virheen tässä tilanteessa. Eli vaparia VPS:lle, mutta tuo Helmtieltä. Eikös Tinke nyt joskus tunnettu lempinimellä Pulkkakin tuolla joukkueessa? En ole kuullut, ainakin puoli, varmaan joku Lyskinakin, eli meidän maalivahtivalla mitä sä heittää jossain vaiheessa. Et, se tulee vaan siitä, kun se on niin hidas, ettei se muuten pysy mukana, niin joutuu taklata. Ei, kyllähän Timo Rauhala, loistava puolustus, vaan Rauhallekaan tässä tilanteesta jää. Ei, kyllä näin tapahtuu. Ja mukava, kun taklataan, kyllä Markis nyt. Varsinkin, jos ne on puhtaita. Kyllä. Hyvänäköinen nousu, kun nämä Memolla tulee laidalta. Siinä tulee hieno. Juuri nyt se puhdas taklaus sitten Häkkiseltä. Tuo oli hyvää pelaamista puolustaja Häkkiseltä. Tämä on ensimmäinen kuulapotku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 tk
Totta kai. KPV:n ottelussa ensimmäinen kulman potku. Helmke. Pallo lähtee. Siinä on Mijenovic jatkamassa. Ei saa päätään välineen. Pallo takaisin Helmkelle. Mijenovic. Pallo sinne keskustaan. Vidieskog. Nyt tulee Memolalle. Memola laukaa. Kuuntelin jo hetken, että oliko siellä Henri Myntti vetämässä, mutta kyllä taisi olla Henrik Helmke, joka siellä. Joo, jos kuulin, kuulosti ihan niin kuin Henri Myntti vetämässä. Henken kulma lähtee, nyt se tulee hyvin siihen alueelle, siihen saa päätään väliin. Siihen saa päätään väliin KPV:n pelaajat, siellä on myös ollaan annettu maalivahti Bostoniaan sitten sivussa, ja en tiedä. Hyvä, muistelen tuossa vaan viime vuotta, kun karsittiin Tepsin kanssa ja pelattiin ensimmäistä karsintamatsia täällä Kokkolassa, niin silloin kenttä oli vähän huonommassa. Puhutko nyt legendaarisesta Perunapellosta, joka pääsi ihan kansankin uutisiin, Suomen uutisiin? Taisi olla kyllä tänä vuonna ollaan ehkä vähän paremmissa asetelmissa. Mieli torstain karsintapelissä, että ei niin kuin ihan viimeiseen asti mennä tilanteita ja näkee tuosta, että pyritään välttämään mahdollisia loukkaantumisia. Ja no, tässähän on, paljonhan on pelaajia, jotka eivät ole pelanneet. Oikeastaan nämä Manström ja Jartei ovat ainoita, jotka ovat olleet nyt Mollalta siinä vähän heikko tatsi. Ja siinä on vielä päästä väliin, mutta siitä purusta suoraan sitten Simo Roiha toisessa päässä. Roiha laittaa keskityksen ja se on lähes VPS-perureiden jalasta. Meidän painua oman maalin. Ei kaukana ole. Ei kaukana, katoin kyllä aikaa, että se meni. Pikkarainen on joutunut odottaa vähän vuoroonsa siinä. Yksi minun mielestäni erittäin hyvä, minkä taktinen muutos on ollut, niin tuo Kinnusen siirtäminen oikeaan laitapaikaksi, hän on pelannut loistavasti siinä. Kyllä. Varsinkin tukenut sitten Koskimaata, puolustanut loistavasti siinä. Antanut Koskimaan enemmän sijoittua ja itse ottanut näitä juoksuja enemmän. Että se on ollut hienoa taktista. Muun muassa VPS saa vastaan, kun oli itse selostamassa Vaasissa sen ottelun, niin teki sen kaukolaukauksen. Se oli aika upea maalista, pyöriteltiin kyllä paljonkin tuolla eri koosteissa. Häkkinen, nyt on KPV:llä hyvän näköinen. Kun oli itse selostamassa Vaasissa sen ottelun, niin teki sen kaukolaukauksen. Se oli aika upea maalista, pyöriteltiin kyllä paljonkin tuolla eri koosteissa. Häkkinen, nyt on KPV:llä hyvän näköinen prässi päällä, mutta hienoisessa sen ottelun, niin teki sen kaukolaukauksen. Se oli aika upea maalista, pyöriteltiin kyllä paljonkin tuolla eri koosteissa. Häkkinen, nyt on KPV:llä hyvän näköinen prässi päällä, mutta hienosti kyllä pystyy siinä häkkiuksen. Se oli aika upea maalista, pyöriteltiin kyllä paljonkin tuolla eri koosteissa. Häkkinen, nyt on KPV:llä hyvän näköinen prässi päällä, mutta hienosti kyllä pystyy siinä Häkkinen ja Engström tämän tilanteen. Tai ei se edes saata olla, vaan näinhän se on. Jartei pienessä tilassa laittaa Malmströmin vauhtiin. Malmströmin keskitys on hyvän näköinen. Se olisi tippunut suoraan Roihan päähän, jos ei siinä olisi
Häkkinen päässyt katkaisemaan. Ihan hyvä tilanne. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä Malmströmkin on parantanut peliään kuin sikajuoksua. Että sanotaan, että mikä ja missä. Meinasitko sanoa? En meinan. Tuuli Mylly. Pyöri sillä kuin Tuuli Mylly. Juuri näin. Engström toiselle puolen. Häkkinen. Ja tästä heitto. Vierasjoukkue VPS. Ja tästä heitto. Vierasjoukkue VPS. Siis loppujen lopuksi täytyy sanoa, että vaikka keli ja kenttä on suhteellisen haastavia, niin ei tämä nyt ihan hirveän huonoa futista ollut. Paljon tilanteita ja hyviä haastoja. Ja Mielestäni ihan niin kuin viihdyttävää jalkapalloa. Joo, kyllä tässä on niin kuin 50 minuutin jälkeen, niin molemmat hyökkää hyvin ja nyt KPV:lle tuleekin. Kyllä, Helgen vapauttaa Jarteinen. Jartei lähtee laukomaan heti, kakkospallo on tulossa kohti Roihaa, mutta hienosti on Häkkinen. Hienosti on Häkkinen välissä. 20-vuotias kanalainen tosiaan, Suomen ja Kanadan kaksoskansalainen tuli Vancouver Whitesan nimessä. Voisi sanoa, että selkeästi kummankaan puoliaika oli ollut. Ei pysty kyllä. Alku oli ehkä Vaasa ja sitten kääntynyt KPV:lle loppua kohti. Mutta hienoja tilanteita tässä on tullut. Tosi, tosi upeita paikkoja. Hienoja torjuntoja. Kyllä. Ihan tyylikkäitä maaleja. Ja VPS kantavia voimia ollut tässä viime vuosina. Ja tänään on kyllä näyttänyt, että miksi. Siinä ei kyllä väittäisin jo, että siinä ei ole pilkukaan kaukana, kun KPV taas kerran saa hyvän paineen tuonne VPS:n. Tänään on kyllä näyttänyt, että miksi. VPS:n rangaistusalueen sisään. Tuo olisi kyllä kiva nähdä vielä uudestaan mittäviä ja mieleenpainovia hetkiä on kyllä tänään nähty. Ja kyllä nämä joukkueet tarjoavat hienon päätösottelun tälle veikkausia kaudelle. Ainakin mä oon tykännyt tosi paljon. Joo, toisaalta on totta kai parempi, että se vaikka on sillä tavalla panokset on, tai merkitykset on ottelu molemmille, niin joukkue kaudelle. Ainakin mä oon tykännyt tosi paljon. Joo, toisaalta on totta kai parempi, että se vaikka on sillä tavalla panokset on, tai merkitykset on ottelu molemmille, niin joukkueet pystyy kuitenkin pelaamaan sitä peliä, ettei se mene pelkästään seisoskeluun. Siinä muuten loistava avaus on Aatu Laatikaiselta ja Mäenä purku tulee kohti Hajermania, mutta Harri nyt juuri sen Helsingin Sanomien liitteen verran nousi maan pinnasta ja pallo meni yli sivurajan puolelta. Tästä ilmeisesti myötätunnosta sitten vaasalaiset antoivat sen takaisin kokkoon. Ei se Harri hyppy hirveän korkea ollut äsken. Ei ollut. Sampa Sila, joka sai. Oliko Lähdessä sai keltaisen. Katoin, että Sila siinä oli jotenkin selittelemässä jotain. Nyt hyvännäköinen tilanne sitten KPV:ltä Jarteinen. Syöttö lähtee, sieltä lähtee pallo, käy tulpassa ja sitten Hajerman. Harri Hajerman tulee kentälle, ilmoittaa valmennus. Katsotaan tämä nyt vielä. Se oli lähellä. Siis oliko se rauha? Oli se levittelijä, kato käsiä, ei edes tuuleta. Oli se rauhalla. Kyllä. Levitteli käsiä vaan laukauksen jälkeen, eikä kiinnosta lähteä tuulettaa Harri Hajermanin kanssa, kun Hajerman maali teki. Se oli lähellä. Mikä se oli? 2006, kun se edelleen maali oli. Oli se levittelijä, kato käsiä, ei edes tuuleta. Oli se rauhalla. Kyllä. Levitteli käsiä vaan laukauksen jälkeen, eikä kiinnosta lähteä tuulettaa Harri Hajermanin kanssa, kun Hajerman maali teki. Se oli lähellä. Mikä se oli? 2006, kun se edelleen maali oli. Ei mitään, loistava laitapuolustaja Timo Rahala. Täytyy sanoa vielä persoonana, ihan huipputyyppi. Nyt tulee melkein, voisi sanoa, siinä keskikentällä ja rotaatiossa. Joo, kyllä. Varmasti tuo lisää vaihtoehtoja nyt noihin karsintapeleihin sitten. Koska Hajermanhan aloitti kauden myös viime kaudella vähän niin kuin penkin puolelta. Mutta sitten taisteli väkisin loukkaantumista jälkeen sen pelipaikan itselleen. Ja kyllä. Vähän sama tilanne kuin oli Huuhkalla laitapuolustaja rotaatiossa. Joo, kyllä. Varmasti tuo lisää vaihtoehtoja nyt noihin karsintapeleihin sitten. Hajermanhan aloitti kauden myös viime kaudella vähän niin kuin penkin puolelta, mutta sitten taisteli väkisin loukkaantumista jälkeen sen pelipaikan itselleen. Ja
Kyllä. Vähän sama tilanne kuin oli Huuhkalla laitapuolustaja, kun Rauhala loukkaantui, niin mun mielestä Harri ja Huuhkalla, onko silloin tietoa Henri Myntti? Yritin tihrustaa tästä huuruusten selostuskopi-ikkunoiden läpi, niin näyttäisi siltä. Kyllä se mielestäni on Alanko, joka, ja onhan se. Roihan. Lidieskuug palautetaan aina Vepsin toimesta sitten ihan maalivahti Voskonjalle saakka. Häkkinen. Lähde. Mun mielestä on aina tyylikästä, kun laita pakki pelaa. Häkkinen. Lähde. Mun mielestä on aina tyylikästä, kun laita pakki pelaa numerolla 9. Lähde. Mun mielestä on aina tyylikästä, kun laita pakki pelaa numerolla 9. Häkkinen nyt lähtee pitkä syöttö laidan puolelle. Siinä vähän lähtee. Mun mielestä on aina tyylikästä, kun laita pakki pelaa numerolla 9. Häkkinen nyt lähtee pitkä syöttö laidan puolelle. Siinä vähän lähtee. Sektorista ulos. Joo, vähän sektorista ulos, mutta lähtee siinä myös Alangolta. Ja hyvä niin. Siellä Memolan pitkälti, siellä ihan omia aikoja Voskonjan vetää pannut sitten omalla maalialueella, mutta tuota... Häkkinen lähde omalla maalialueella, mutta... Mutta tuota... Häkkinen lähde. Lähde. Morisei pyrkii pelaamaan siihen pieneen tilaan. Siihen vettä tulee kyllä ihan tajuttomasti koko ajan. Nyt menee vähän liian pieneksi pelirakentelu. Kyllä EPS on selkeästi nostanut. Ja no, meidän just sanoa, että se periaatteessa on sekään, vaan nimenomaan älyttömän hyvä prässi äsken. Joo, nimenomaan, että EPS ottaa selkeästi vähän enemmän riskejä, niin kuin tietysti pitääkin, ettei niillä ole enää mitään hävittävää tässä tilanteessa. Myllymäkikin vielä selälleen tuon potkun jälkeen. Siis kyllähän se huomaa tuosta kentän tai kunnosta, kun se on niin märkä, niin ei tuolla kyllä tällä hetkellä oikein pidä. On kyllä se niin kuin liukasta on ja pitkiä nappeja tarvii, jos tuossa pystyssä meinaa pysyä. Iriskuuk hyvin tulee väliin. Haierman. Kyllähän se huomaa tuosta kentän tai kunnosta, kun se on niin märkä, niin ei tuolla kyllä tällä hetkellä oikein pidä. On kyllä se niin kuin liukasta on ja pitkiä nappeja tarvii, jos tuossa pystyssä meinaa pysyä. Iriskuuk hyvin tulee väliin. Haierman pistää Ytrillä sitten pientä siirtoa itselleen eteen, mutta ei ehdi tähän. Saa pallon takaisin Laatikaiselta. Lähde. Tulee sitten KPV:ltä. Nopeasti prässisin ja hienosti pelaa Haierman kohti Memolaa, mutta tämän lukee taas sitten Häkkinen hyvin ja pääsee katkoon. Tässä tulee KPV:lle heitto vaikka. Ehkä siinä... VPS näki tilanteen vähän toisin. Memola. Memolamme kohti Roihaa. Kakkospalloa näin Haierman, mutta sen pystyy hyvin vaasalaiset purkamaan. Ja nyt lähtee sitten hyvännäköinen pallo kohti Mamadova sarjaa. Paikkaamaan tämän tilanteen, mutta aivan ilman minkäänlaista prässiä, niin Helmke syöttää Mamadova sarin puolittain melkein yksin läpi tuossa tilanteessa. Hyvin tuli Memola siihen. Puolustamaan lähde. Kyllähän tuohon on ihana vetää tuohon se vastapallo, mikä lähdekin sai. On kyllä, ja vielä hyvästä sektorista keskeltä 16 rajaa. Niin. Läpi tuossa tilanteessa. Hyvin tuli Memola siihen. Puolustamaan lähde. Kyllähän tuohon on ihana vetää tuohon se vastapallo, mikä lähdekin sai. On kyllä, ja vielä hyvästä sektorista keskeltä 16 rajaa. Niin. Parempaa paikkaa voi toivoa. Kun muuten Henri Myntti koskaan tehnyt 16 ulkopuolelta maaliin. Puolustamaan lähde. Kyllähän tuohon ihana vetää tuon sen vastapallon, mikä lähdekin sai. On kyllä, ja vielä hyvästä sektorista keskeltä 16 rajaa, niin
parempaa paikkaa voi toivoa. Onko muuten Henri Myntti koskaan tehnyt 16 ulkopuolelta maaliin? Useita. Marström taistelee siinä pääpallosta, sen jälkeen se pomppii KPV:n puolustukseen saakka. Sen jälkeen pitkää avausta, joka palautetaan taas keskiympyrän tuntumaan. Helmke. Ui, kun tulee hyvä. Siinä tosiaan. Se meni ihan kunnon nokkapukaksi se tilanne. Laatikainen. Maattinen kun. Mut joo, kun lähtee, kato aina kenttää alta, niin. Kyllä. Ja liukasta on niinku viimeisen päälle. Häkkinen. Tämän syötön katkaisee hyvin me ollaan. Henke. Ja siinä sitten. Ja tässä selkeästi toisella jaksolla VPS on ehkä näyttänyt nälkäisemmältä. Kyllä, hakemaan sitä voittoa, että saa nähdä jaksaako loppuun asti sitten. No tuossa tilanteessa KPV olisi vielä rohkeammin lähtenyt laitamurtoa hakemaan tuossa, kun hyvin tuli myös taustanousu, mutta kyllä. Päättivät ottaa sitten hitaasti alakerran kautta. Pikkaraisena ja pitkä syöttö menee kollega Häkkiselle. Nyt tulee upeasti sitten Hajerman siihen keskustaan Roihan. Siis lähtenyt laitamurtoa hakemaan tuossa, kun hyvin tuli myös taustanousu, mutta kyllä. Päättivät ottaa sitten hitaasti alakerran kautta. Pikkaraisena ja pitkä syöttö menee kollega Häkkiselle. Nyt tulee upeasti sitten Hajerman siihen keskustaan Roihan. Sisäli taas. Kaveri syöttö. Nyt sitten pitkää syöttöä. Pitkä syöttö hakee kotijoukkue KPV. Tämä pallo menee maalivahtiin Moskonelle saakka, eli se siitä. Ootko muuten itse, Henri, ollut koskaan karsintapelissä, mutta sieltä ylempää niin kuin alempaa? Henri ollut koskaan karsintapelissä, mutta sieltä ylempää niin kuin alemman puolelle tulossa? Hyvä kysymys. Nyt äkkiseltä en muista kyllä, että olisi muutaman kerran ollut kyllä ylöspäin. Mutta, niin, mutta kyllä sitä mäkin mietin. Mutta alaspäin ei ole tainnut olla. Näköä niissä me ollaan. Tässä näin. On ollut kyllä loistava pelaaja, niin hyökkäs kuin puolustaa. Häkkinen. Roiha. Hyvä prassi Roihalta. Lopputuloksena kuitenkin maalipotku. Tässä näin. On ollut kyllä loistava pelaaja, niin hyökkäs kuin puolustaa. Häkkinen. Roiha. Hyvä prassi Roihalta. Lopputuloksena kuitenkin maalipotku. Mahdollisuuksia pelata sitä palloa ylöspäin. Niin tässä tilanteessa kääntyisin Memollan puolelle tässä väittelyssä. En usko, että Hajerman sinä edes väitteli hirveästi vastaavaa. No painoi pää vaan alas. Tyytyi kohtana. Jerry Voutilainen kulmalipun vieressä. Josta vielä heitän aikaiseksi. Otti sinä hienon kimmokkeen vielä kulmalipun. Voutilainen. Jerryä huudetaan ympäri kenttää. Kaikki haluavat tällä hetkellä Jerry huomioon. Sitten se tulee Häkkiselle. Häkkisen keskitys lähtee. Sinne tulee vähän huono pusku Mienovitsiltä. Vaikeahan se on märkä pallo ja tulee vähän miten saattaa tuohon. Samu Markkulahan pelaa tällä hetkellä Vaasa Sportissa. Eli terveisiä vain, jos katselee tätä peliä. Eli Kokkolasta siirtyy Vaas. Häkkinen. Madou Sar. Ja sitten nämä maalivahti. Ne olisivat Koonia. No muuten muka peli. Eli Kokkolasta siirtyy Vaas. Häkkinen. Madou Sar. Ja sitten nämä maalivahti. Ne olisivat Koonia. No muuten mukava nähdä Poutiasti kentällä. Hänellä on ollut vaikea kausi. Paljon oli ollut loukkaantumisia. Ja Madou Sar. Ja sitten nämä maalivahti. Ne olisivat Koonia.
on muuten mukava nähdä Poutiasti kentällä. Hänellä on ollut vaikea kausi. Paljon oli ollut loukkaantumisia ja kaikkia muuta tuntunut, että Poutiaisella on ollut ongelmaa tänä vuonna. Nyt sitten pääsee kans kotiyleisö edessä vielä hakemaan minuutteja näin kauden loppupuolella. Niin mukava nähdä Poutiainen kentällä. Nyt pelaa hienosti KPV ja sitten ehkä vähän selkäpuolelle tulee tuon Mäkelän töyttä siihen. Tästä vapaa potku Vepsille. Vai näinkö oikein? Kyllä. Hyvää seinää haki. Puskivat. Saisi mennä omistajoon. Pikkarainen palauttaa alaspäin kohti Myllymäkeä. Myllymäki. Pitkää palloa. Nyt tulee loistavasti Mäkelä sieltä. Hieno juoksu Mäkelältä. Lähteekö kohta Mäkelä? No ei lähtenyt perinteinen pikku chippi. Sieltä lähtee. Sopuisan tasuriin. Memolla heittää palloa sisään siihen. Vaasalaiset väliin nyt lähtee. Memolla heittää palloa sisään siihen. Vaasalaiset väliin nyt lähtee. Engström, pitkä syöttö, näiden niin sanottu onnistu. Kyllä siellä loppupeleissä varmaan on molemmilla ollut aika tuskainen kausi. Kyllä. Mielestäni valitettavaa, nämä on mukavia derbyjä. Että kyllä. Olisin halunnut molemmat joukkueet mielellään pitää Veikkausliigassa, mutta tiedä sitten saadaanko ykkösen derbyä. Sähän nähdään sitten, miten KPV on EPS:llä ja mielenkiintoisia tilanteita. Käy sinä vähän läpi. Kyllä se oli niin kuin, katsotaan tekeekö Bansa voittomaali ensin. No katsotaan tämän, joo. Bansa hyvin haastaa, tulee useammastakin ohi, mutta sitten ei. Sitten tosiaan pettää kenttä sen verran alta ja siinä tulee sitten, no hyvin, pelaa Saara. Tällavat ja kyllähän se kertoo jotain kyllä siitä sydämestä ja tunteesta, mitä tämä laji herättää. Joo. Mahtava hetki. Joo, ja kyllä se pitää Vaasan faniporukalle nostaa hattua. Kyllä. Viimeiseen asti mukana ja niitä on kuitenkin aika monta täällä. Ja siinäkö tulee palkinto? Siinä tulee palkinto! Sen tilanteen, mutta pallo suoraan alangolle ja hieno viimeistely maali ohi puikoista sisään. Ja kyllä täytyy sanoa kuitenkin, että ihan ansaittu maali. Että kyllä VPS on tässä toisella jaksolla näyttänyt, että se enemmän ehkä haluaa voittaa koko KPV tänään. Pallo suoraan alangolle ja hieno viimeistely maali ohi puikoista sisään. Ja kyllä täytyy sanoa kuitenkin, että ihan ansaittu maali, että kyllä VPS on tässä toisella jaksolla näyttänyt, että se enemmän ehkä haluaa voittaa kuin KPV tänään.